ja nimetön bändiltä. Kuinka mä susta tykkään, tällainen naivi, mutta jollain tavalla hyvin tarttuva kipale. Täällä näitä viestejä tuli näistä bussimatkojen hinnoista. Maksaa tunnevaihto-oikeus, siis maksu koskee myös lasten rattaita. Linjataksi Karjalassa laittaa, että 3,20 on matkahuollon alin bussimaksu ja matkahuollon taulukko on käytössä aika monessa kaupungissa, myös meillä Lappeenrannassa. On tullut viesti, että täällä on ilmaista kaikki, minkä jaksat kävellä. Julkista liikennettä ei